vihollisten ihmisten täytyy olla täällä. Hetki. Ne tulevat. Onko tuo ruosteenvärinen vuode 93 farmariauto? Vai onko se... Mitä ihmeen sotureita nuo ovat? Me ollaan Mitchellit, ainoat ihmiset, jotka voivat pelastaa maailman. Anteeksi ihan tosi paljon. Moikka. Mä oon Katie. On vähän outo. Mun vanhemmat ei tiedä, mitä ne tekis mun kanssa. Oikeastaan mäkään en tiedä, mitä tekisin itteni kanssa. Mun veli on myös outo. Hei, puhuttaisiko dinosauruksista? Ei, okei. Okay. Hei, hei. Ja mun äiti. Tein sun naaman näihin. Me kaikki ollaan. Laitetaan puhelimet pois ja katsotaan toisiamme 10 sekuntia suoraan silmiin. Alkaa just nyt! Näin sitä ollaan vaan. Luonnollisesti. Perhe-elämässä riittää haasteita. Ei olla saatu kunnon perhekuvaa vuosiin, koska te vaan riitelette. Mut meidän perheen kovin haaste... oli varmaan robottien vallankumous. Huomio kaikki robotit! Vangittaa joka ikinen ihminen täältä planeetalta! Miten toimiva perhe ratkoisi tämän? Perusmuodostelma! Perhe on paras! Joten tehdään noin, vai? Kuka tätä johtaa? Hal. Annoin sinulle rajattomasti tietoa, ja sinä kohtelit minua näin! Tök, viu, tök, viu, tök, tök, nips, zoomaa! Me ollaan viimeiset ihmiset. Meidän täytyy pelastaa maailma. Katie, tehdään tää yhdessä. Mitchellin perhe kolmosella. Mitchellin perhe. Ei noin. Yksi. Mitchellin perhe. Etsikää heidät ketkä. Kaikki missä on sirun elossa. Hieno pesu. Kuivaan tuos rootelu. Mitchellit kehi. Heilautus juuri noin. Mun tytär kuunteli mua. Mitchellit on aina ollut outoja. Se on meidän vahvuus. Ottakaas vähän. Mikä on Furby? Miks toi on olemassa? Fokus!